What up kaikille, se on Mauton täällä ja tänään ollaan tällaisen videon parissa kuin Mandela-efekti. Mikä on Mandela-efekti? Okei, jos sä oot kuullut sanan Mandela-efekti tai edes joskus kuullut jonkun puhuneen siitä, niin paina likee tohon noin. Ja jos et oo, niin jää seuraa tätä videoa, koska mä kerron sulle, mikä on Mandela-efekti ja minkälaisia kaikkia Mandela-efektejä on olemassa. Ehkä kaikista tunnetuimmat mä näytän teille tässä videossa. Eli Mandela-efekti on efekti, kun iso määrä ihmisiä luulee jonkun asian olevan totta tai luulee jonkun asian tapahtuneen, mikä ei oikeasti ole totta tai sitä ei ole ikinä tapahtunut. Mistä tämä kaikki lähti? No kaikki lähti siitä, kun tehtiin uutinen, jossa sanottiin, että Nelson Mandela on kuollut. Ja tämä uutinen tuli vuonna 2013. Niin suht iso määrä ihmisiä alkoi miettiä, että hei, eikö Nelson Mandela kuollut jo 1980 vankilassa? Tosi moni ihminen muistaa, että näin olisi tapahtunut. Niin se teki tästä todella outoa. Tän niminen tyyppi kuin Fiona Broom huomasi tämän tapahtuman ensimmäiseksi, että tällaisia juttuja on olemassa paljon enemmänkin, että suuri määrä ihmisiä luulee, että jotain on tapahtunut, vaikka sitä ei ole tapahtunut. Niin, Fiona käynnisti nettisivun, missä voi puhua tällaisista Mandela-efekteistä ja mitä kaikkia Mandela-efektejä ihmiset on kokenut. Joten tänne alettiin kerää kaikista tunnetuimpia Mandela-efektejä ja mä kerron ne nyt teille. Tähän väliin pieni mainostus, jos et seuraa mua vielä TikTokissa, käy seuraa mua siellä. Kommentoi sun TikTok-nimi tohon alle, mä seuraan 50 kommentoijaa, jotka kommentoi niitä TikTok-nimiä tohon alle. Joten, käy seuraa. Mun TikTok on Mauton1. Ja ensimmäisenä Mandela-efektinä mä oon ottanut tällaisen kuin Looney Tunes. Todella moni ihminen on luullut, että se kirjoitetaan Looney, T-O-O-N-S, Looney Tunes, vaikka se kirjoitetaan Looney Tunes, eli T-U-N-E-S. Sä voit vaikka videon jälkeen kommentoida tuohon alle, että kuinka monta sä oot saanut oikein. Silleen, että sä et ole luullut, että nämä Mandela-efektit on totta. Niin mä voin sit kommentoida teidän kanssa, kun monta mä ite luulin. Ja tää Mandela-efekti, mä tiesin, että tää ei oo niinku totta. Että en oo ikin luullut, että se on Looney Tunes. Mä aina tiedän, että se on Tunes. Seuraava meillä on Curious George, eli utelias Vili. Onko uteliaalla Vilillä ikinä ollut häntää? Ei ole ikinä ollut häntää, ja tää sai mun aivot menee silleen vum, et mitä täällä tapahtuu, koska mun lapsuudessa, mut kun oon joskus kattonut tätä Utelias Vili-sarjaa, niin täällä on mun mielestä ollut häntä, vai onks mä ihan väärässä? Damn, siis tässä lukee vielä, are you freaking out? Olen, I'm freaking out! Oh lord. Sitten lisää tällaisia juttuja, eli Fruit Loops. Niin onko se Fruit Loops vai F-R-O-O-T Loops? Kumpi se on? Se on Fruit Loops. Kyllä te tiedätte, mut mä muistin, että on Fruit Loops. Mä siis todellakin muistin. Joten tässä meni mulla ainakin sellainen, että mä luulin, että tää on Fruit Loops. Seuraavaksi meillä on Snow White, eli Lumikki ja 7 kääpiötä. Todella moni on referoinut tätä sarjaa ja siinä sanottavaa lausetta näin. Mirror, mirror on the wall. Vaikka se ei sano näin. Se sanoo magic mirror on the wall. Se ei sano mirror, mirror on the wall. Lausuinko mitä oikein? Mirror, mirror on the wall. Se noita sanoo magic mirror on the wall. Kyllä te tiedätte. Ja tää ei ole varmaan hirveän monelle tuttu, koska uskoisin, että tosi moni teistä on lapsena katsonut näitä, mitä nämä on, animaatioita, piirrettyjä lastenohjelmia, niin siis suomen kielellä. Otetaan kärpäsi. Suomen kielellä, ja ei ole huomannut edes tollaista asiaa siinä, koska suomen kielessä ei ole tuota samaa asiaa, koska siinä se on kerro kuvastin. Ja sit seuraavaksi on tällainen, jonka tämän sarjan fanit on varmasti huomannut. Tää on Star Warsista, en muista mistä leffasta, mutta todella moni luulee, että Darth Vader sanoo, Luke, I am your father. Vaikka se ei sano näin, se ei missään vaiheessa tätä leffaa sano näin, ei missään elokuvassa sano, Luke, I am your father. Vaan se sanoo, most famous movie line in history. All he really said was, eli mitä hän sanoi, I am your father. Se ei sanonut ikin tota, Luke, I am your father. Vaan pelkästään ton, I am your father. Ja tosi moni on quotannut tota, että Luke, I am your father.
Ja sit tota, mä tein tällaisen pienen testin mun Instagramissa, ja te voitte käydä seuraamaan IG:ssäkin, mulla on ihan just 100k siellä, ihan hullua. Mulla on niinku 96.1k, joten koittaa saada 100 tonnia, official mauton, käy ottaa haltuun IG. Mut tota, mulla oli sellainen pieni Instagram-story, jonka näki noin 12 000 ihmistä, ja se oli Mandela Effect-testi, jossa mä kysyin, onko se biisi Mo Mamba vai Mo Bamba? Eli Mo Mamba vai Mo Bamba? Ja 53% oli sitä mieltä, joka on noin 5 500, itse asiassa vähän enemmänkin, 6000 ihmistä, että se on Mo Mamba. Ja loput oli sitä mieltä, että se oli Mo Bamba. Kumpi on oikein? Sä voit nyt kommentoida tuohon alas, kumpi on oikein? Mä annan sulle 5 sekuntia aikaa. 1, 2, 3, 4, 5. Toivottavasti sä oot nyt kommentoinut, ja viimeistään nyt oot tilannut mun kanava tosta alhaalta, koska jos et on, Mo Bamba tulee sun himaa. Ja oikea vastaus on Mo Bamba, eli Mo Bamba, Sheck Wesin biisi. Ja mä en tajuu, miten niin moni oli luullut, että toi on Mo Mamba. Ja shoutout sille seuraajalle, joka lähetti tän mulle. En tiedä sun nimeä, koska se on niin alhaalla tuolla mun DMissä. Mä en löytänyt sitä, mä koitin etsiä sen. Joka vinkkas mulle tän Mo Bamba-jutun, koska mä aloin hetken miettiä, että kumpi se oli. Kumpi se oli? Oliko se Mo Bamba vai Mo Mamba? Sitten mä olin, että hei, come on bro. Come on. Kyllä se on. Kyllä se on Mo Bamba. Sitten toinen setti me tehtiin, jossa oli kans noin 12 000 vastaajaa. Ja mä kirjoitinkin tohon, että Mandela-efekti-testi volume 2. Onko monopolimiehellä monokkeli? Onks monopolimiehellä monokkeli? Mikä on monokkeli? Se on sellainen silmälasi, tai siis sellainen, mikä menee tohon ja sit siinä lähtee sellainen nauha. Ja noin 12 000 ihmisestä 54% vastasi, että kyllä, monopolimiehellä on monokkeli. Ja itsekin kyllä muistin, kun tämän Mandela-efektin ensimmäistä kertaa näin, että monopolimiehellä on monokkeli. Mutta järisytti mun maailmaa, kun katsoin seuraavaa kuvaa ja kuinka sollakaan, monopolimiehellä ei ole monokkelia. Joten taas suuri määrä ihmisiä luuli, että jokin asia on totta, mikä ei oikeasti ole totta. Tai luuli, että näin on tapahtunut, vaikka näin ei olekaan tapahtunut. Joten tossa todistettiin toi Mandela-efekti. Sitten mä haluan ottaa teille muutaman esimerkin vielä lisää. Elikkä Ford. Kaikki tietää, mikä on Ford. Liike tästä videosta, jos tiedät, mikä on Ford. Okei, nyt tuo liikaa likeli. Okei. Eli siis Ford on automerkki. Kirjoitetaanko Ford suoralla viivalla, vai tollet siinä on toi pieni merkki tos F:n sisällä? Näettekö te? Tos F:n sisällä tollanen pieni, vai onko se toi perus Ford, normi F:llä? Tässä varmaan aika moni meni vikaan, koska se on tol pienellä sian porsaan hännällä tehty, eli siinä on toi kiekura, se on oikein. Tää on sovellettu Henry Fordin nimikirjoituksesta, ja se on ollut tossa vuodesta 1912. Jos luulit, että se on toi alempi, niin ei mitään hätää, mäkin luulin. Sitten seuraavaksi tällainen, onkohan tää sarja? Ei oo vissiin leffa. Mä en oo varma, onko tästä tehty leffaa. Jos sä tiedät, niin kirjoita tohon, koska mä en oo ihan täysin sata varma tästä. Mutta onko se Sex in the City vai Sex and the City sarja? Missä on ne, onko se 3 vai 4? Naista, jotka asuu New Yorkissa ja lives their best lives. Niin todella moni, jopa parfyymivalmistaja, on muistanut, että se on ollut Sex in the City. Vaikka se ei ole ikinä ollut Sex in the City, se on ollut Sex and the City. Seuraavaksi taas automerkki. Tällainen kuin Volvo, saksalainen automerkki. Ja kumpi logo on oikein? Toi, missä on pelkkä ympyrä, vai toi, missä on ympyrä ja pieni nuoli tonne oikealle ylöspäin? Jos sä haluat kommentoida tuohon alle ja vastata, niin sulla on 5 sekuntia aikaa. 1, 2, 3, 4, 5. Toivottavasti sä olit kirjoittanut siihen, että kumpi on oikein. Oikea vastaus on toi oikeanpuolimmainen, eli kakkosvaihtoehto. Tää, missä on nuoli tonne oikealle ylöspäin. Se on Volvon oikea logo. Ja toi, missä on pyöreä, eikä ole mitään nuolta, niin se ei ole ikinä ollut Volvon logo. Mutta todella moni muistaa näin, että se olisi ollut. Sitten meillä on viimeisenä Mandela-efektinä Pikachu ja Pikachun hännän väritys.
onko Pikachun hännässä mustaa vai ei? Mitäs se oli? Todella moni muistaa, että on, mutta myös todella moni muistaa, että ei oo. Mä oon ite kattonut Pokemonia tosi paljon pienenä ja tää oli mulle aika selvä setti suoraan, että kumpi se on. Mut jos sä haluat vastata tähänkin, niin mä annan sulle 3 sekuntia aikaa. 1, 2, 3. Paks. Pikachulla ei oo ikinä ollut tota mustaa väriä sen hännässä. Siinä teille pieni pala purtavaksi. Ja toivottavasti teidän aivot ei oo ihan solmussa. Muista tilaa mun kanavan ja käydä seuraa mua TikTokissa. Kiitos kaikille. Ja joku taas murtautuu tänne kämppään. Mä lopetan tän videon ennen kuin mut ruvetaan.